Tässä tämä vanha sali, Old Skym. Pönkkä pois. Pönkkä pois ja sisälle. Mun mielestä siinä ei ole sarana. No ei siinä olekaan. Tulee tikkuja käsi. Tuo pöpöheli kamera. Kuvatti käsi. Kuvatti opetan. Tappas kädessä. Joo, no tämmöinen. Irtoveli. Olipas kuka sekin roikkuu tuossa ovessa, niin hajottanut tonkin. Ei kaikki, siis ihan... Täällä on reenattu. Joskus aikoinaan. Haisee ihan homeen. Täällä on kaksi ikkunaa. Tämä ei ole tuossa. Olen niin hajottanut, mutta oli kerrohumpoja tuossa siinä. Marku on laittanut niin uusi laittaa. Aina on aina kerrohumpojen hajottaminen. Tärkeintä on hommassa, kun nämä hienot verkot on tänne ja maalattu. Tärkeintä työssä on maalattu, nämä on täältä kaikki. Niin sekin on niin ihottavasta, kun toiset on kerran kauhean vaivaa ja toiset hajottaa. Mä oon tässä tuo... Se on rakennettiin tätä, Ari-Pekka oli mestarina ja talakolla rakennettiin jätkiin kanssa. Sitten rakennettiin matto, muistatko oli tällaista mattoa koko lattia. Sitten tämä, oliko se rintalajukka vai kuka, niin mankilla kun ajanut täällä ympyrään ja sehän on ihan hajalle se lattia. Sitten ne on laittanut, vai oliko se tuo? Käytän mieleen ajaa. Sinne on jäänyt. Mankila täällä. Sitten ne joutuu laittaa tähän toisen puolen uutta. Mutta tällainen esimerkiksi kauhean likainen, mitä ei ole puhdistettu. Tietenkin tämmöiset yhteistä, kun nämä... Ja sitten kato ei enää sitten, ja tämä osa saattoi kuntoilla, kun sitten ne tuli... Tiedätkö, kukapa tietää, mikä on ollut tässä? Mikä on tässä tuota, niin jäänyt? Mikä kuntolaite? Minäpä sen tiedän. Se on pohjekone ollut siinä. Tämä näin. Joo, se on Markon, muistaakseni Markon tekemä pohjekone, punainen. Se on varmaan romuttu. Se oli mun mielestä hyvä se kunta oli se tuota, mikä, missä niinku lykättiin jaloilla se. Jalkapressi. Se oli kyllä ihan... Se oli hyvä. Paitsi ei se mikään hienon näköinen. Ei, ei toimi, ollut, toimi. Se toimi, mutta se veittiin varmaan romuksilla. Vähän tehty sillä lailla. Se oli tehty tuota niin... Ihan mikään säilyt kunnossa. Raunoista, mistä... Mitä nyt sattui löytymään nurkista. Tämä on tänne sitten. Mitähän on tuo... Ei ole sähköä, ei lamukkaa. Tämä oli se sähköpatteri. Vierohan Markonen asenti silloin. Niin kauan, kato, kun tuota, niin kunta maksoi niin kauan, kun tuo koulukin oli kunnan ja tuo kylätuvan rakennus. Kunta maksoi siis nämä Pururadan sähköt ja tämän sähkön ja sen kylätuvan. Se maksoi kauan aikaa. Täällähän patterit oli täysiä ja pojat piti ovea auki, oli liian kuuma. Eikä ne tajunnut yhtään sitäkään.